Jyry etenee laitaa myöten, hakee Mastokangas, Hussein tulee siinä vastaan ja loppujen lopuksi kulmapotku tästä tilanteesta Inter. Hyökkäysväessä tai oikeastaan tässä keskikentän vasemmalla laidalla, kun Inter jälleen nostamassa hyökkäystään. Jakosen syöttö pystyy, ja Darren Smith ei siihen pääse. Darren Smithille hänen syöttää Palasisalo sinne Muhammadille. Muhammad siellä on hyvin boksiin, pääsee pallon kanssa, mutta Hussein pääsee liukumaan eteen juuri kun Muhammad saa siitä pallon käännettyä. Ja näin päästään kulmapotkua pelaamaan kuopiolaisten toimesta. Ja sitä lähtee Omer Balde sitten antamaan. Balde sitä kävellen lähtee tosiaan ensin kulmassa. Hyvin tulee sitten sieltä Tikkanen, ottaa pallon, laittaa se eteenpäin Tuunaselle, joka tulee laidasta vahvasti. Mutta maalipotkuksi se kumminkin menee. Puolta siitä seuraa. Nyt haetaan pitkällä Ville Kiiskeä sieltä boksin tuntumasta, mutta hyvin tulee Mattila tähän tilanteeseen ja Muhammedille pallo tulee. Muhammed lähtee haastamaan keskeltä. Ei saa aivan siirrettyä, siellä oli hyvin menossa nyt tällä kertaa Elis Varis. Mattila jatkamaan kumminkin rajaheitolla. Hakee Muhammadia sieltä. Muhammad pääsee palloon. Hussein vastassa siellä 16 rajan kulmalla. Vahvasti pelaa kyllä Hussein tätä tilannetta. Ja siellä menee Muhammad nurin ja hän haluaisi tästä tilanteesta kyllä rikkeen. Vahvasti siellä Hussein selän. Siinä hoitaa Kohonen, joka siirtää sen Tikkaselle. Tikkanen lähtee hakemaan Muhammadia sieltä keskikentältä, mutta Muhammad ei palloon pääse. Hussein sen ottaa espoolaiselta. Saa suojattaa Muhammadin prässistä huolimatta palloa. Pelaa sen sitten Ahmed Nurille, joka mutta ei. Pallo pelataan silti puolustussuuntaan. Nyt pallossa Hussein. Hussein hakee pitkällä avauksella sieltä espoolaisia hyökkäyspäästä. Dalfursille se menee, jalat korkealla käyvät. Dalfurs pääsee Paasala on siellä keskellä kenttää pallon kanssa. Nyt haetaan hyvä syöttö, tulee takaisin sieltä Seth Saariselta, mutta se ei aivan pääse enää tähän Paasaloon kiinni. Nyt pitkään siellä jälleen haetaan, nyt tulee hyvin rohkeasti kyllä pallon laitaan. Sipi jälleen pallossa, Hussein hakee pitkällä laidasta Ahmed Nuria. Siellä kumminkin Paasala vastassa ei pääse